bensapumppu päivitetään. Kävin hakea tämmösen Aeromotiven eliminaattori. Tää pitäisi riittää viinalla sinne 900 jonnekin. Plus 15 hevosvoimaa. Vähintään. Ei kun niitä on kaksi, tässä on 30. Eli penkki tuu. Makke on siitä harvinainen mekanikko, että hälytee ohi, että ne kolkeista. Kiinnostaa asiat. Eli nuoret siellä, tai miksei vanhatkin, niin lukekaa ne käyttöohjeet. Itse asiassa etenkin vanhat. Nuoret todennäköisesti lukeneet käyttöohjeet, mutta vanhat jäädät ei. Lukekaa tekin ne käyttöohjeet, niin ei tuu sitä. Oho. Ei ku. Mitä täällä tapahtuu? Mä vaihoin tämmösen bensapumpun tänne, että saadaan vähän Botniaringille tehoa lisää. Vanha on tossa toi tonnina, ja nyt täällä on tämmönen musta surma. Nyt mä laitan vielä tähän tätä maata vähän niin hion paremmin kuin. Tää on vielä vähän, moni voisi sanoa vähän asioita tästä näin, mutta tehdään nyt se mikä on tähän aikatauluun tehtävissä, niin mä rupean hioa tätä. Vähän ahas paikka, mutta. Tää on taas näitä sarjassamme, laitetaan 6 tuuman kanki, 4 tuuman reikää, niin se on vähän ahas paikka. Tälleen näin. Tästä vielä vähän, niin saa kunnon kosketuksen tuohon. Nyt tästä lähtee kyllä henki tässä penkeessä. Anna kun sulla pihdyt. No joo, se voi olla ihan jeppi. Tästä voi joku saada semmoisen kuvan, että mä mukaan oikeesti tekisin jotain. Mutta niinhän mä nyt tällä kertaa teinkin. Meillä ei ole akunnoima kiinni. Onko plug and play? Se oli tämmönen plug and play. Ihan itse asensin. Ihan itse plug and play. Tosta vaan. Ja kohta se, se tuli videollekin. Sitä ropaa tuon mun auto. En itse asiassa katsoa. Ja itse asiassa tuli pikkasen sanomista taas autoreisingiltä, kun 2 minuuttia aina kun kauppa menee kiinni. Terve! Vähän jouduttiin tekemään tämmönen tilapäinen väliaikainen ratkaisu, että eliminaattori ottaa AN12, ne pitäisi mennä sisään, mutta nyt meillä joku tarjota sinne A10 tähän kisaan, ja tästä lähtee AN8 pois, ja tää syöttää AN10, eli tämän kisan jälkeen, tämän kauden linja jälkeen, toivottavasti tää on viimeinen kisa tämän jälkeen, niin tätä linjaa nostetaan kapasiteettiin, että otetaan se isommaksi tämä linja, ja nämä on aina huonoja juttuja, nämä mutkat, niin yrittää keksiä niille jotain. Kukahan sieltä tuli? Näitä vähän isonnetaan näitä linjoja. Sitten suodattimet vaihtuu. Hienosuodi ja karkeasuodi. Ja sitten toi reku, eli toi mikä säätää tuota painetta tuolla konehuoneessa, niin se vielä päivitetään. Mutta tähän kisaan nyt, kun toi entinen pumppu oli väsynyt, se oli yli 10 vuotta vanha, niin pelkästään sillä, että siellä on nyt uusi pumppu, niin me saadaan sieltä jo niinku monta sataa heppaa enempi. Et nyt tähänkin saat näin ja sitten rakennellaan lisää tätä bensajärjestelmää. Tässä on niinku meinaat tähän. Ei mitään hajua, mutta katsotaan varmaan ensin nää työjutut ja sitten katsotaan vähän seoksia tuolta. Että. Mitä tuutte? Huomenna. Mä menen 6 töihin ja mä tuun sitten, mä menen takas himaan ja mä tuun tänne. Ja. No et oo yhtään sen näköinen. Mulla on tulee. Montas keikkaa sulla vielä on? Yksi. Tehän se aamu. Työhommat kyllä nyt pahasti kesken, mutta ehkä nää voi laittaa maanantaina uudestaan. Kontrollaus tallentaa. Ai niin tallennus. No niin, nyt päästä itse asiaan. Ei siinä ollut mitään tärkeää. Mitä tätä tärkeämpää? Ei kun. Ei vaan. Mä olisin halunnut edes näyttää vähän aikaa niin kuin fiksuilta, kun mulla on tää tieto, että mä mukaan tietäisin, mitä mä teen. Siis kyllä mä olisin tiennyt, mitä mä teen. Mä olisin käynnistänyt ohjelma. Ja sit mä olisin vasta antanut. Siellä on tällä hetkellä tonniset suuttimet, mutta yritetään tuo Jurvan kiso mennä tälle ja laitetaanko me esimerkiksi uutta Remmin hihnapyörää sinne pienempää. Sillä saadaan ahtoja nostettua, mutta se on vähän, sit se pitäisi säätää, niin
Alon Antti on siellä kännykän toisessa päässä. Että kiitoksia muuten Antille hienoista säädöistä. On toiminut tosi hyvin näillä komponenteilla, mitä meillä on nyt tässä ollut tarjota. Niin ota mitä saada aikaiseksi. Mitä? Onko se Seppi vähän väsynyt? Olen väsynyt, mies. Nyt on ollut rankka viikko. Mitä sä sanot tästä näin tiukasta kisakalenterista? Meillä on ollut 6 viikkoa ja 5 kilpailua. On ollut kyllä nauttimisen arvoisia reissuja. Kyllä ei ole nukuttu. Päivää yötäkään et vaihtaisi pois. No en vaihtaisi yötä, vaikka on ollut ihan todella loppu. Niin silmistä ei näkyy kyllä kilometriä. Niin, no näkyy. Mutta voisi olla kalenteri ehkä vähän kevyempi. Ei vois. Ei vai. Ja tää on hyvä, hienoa hommaa. Se on kyllä aina hauska kisojen jälkeen, kun on niinku kisat ollut ja tulee se vapaa-aika ja saa olla kavereitten kanssa. Niin sit pääsee oikeesti tekemään niinku ihan huolen niinku. Mutta joo, siis sen takia nämä kisat on kyllä hauskoja, niin kuin äsken just sanoinkin. Viitti liikaa ruveta toistaa itteeni tässä. Oliko pelottavan näköinen? Sä näet sen sitten seuraavasta jaksosta. Tai ei nyt seuraavasta, mutta... Sepi lähtee nyt laskee lampaita. Käyt nukkua. Joutuu mennä 6 tunnin päästä takaisin. Pistetään ruumiin tonne alimmaisiksi. Ei kun, otetaan toi työkaluvaunu tosta takaa. Nähdään kympiltä tässä. Jos ette ota autoa tänään sisään, sen ehtii sitten ottaa kympiltä aamu. Ja renkaat kärryyn, niin siinähän ne on. Niin entä vielä tänään varmaan renkaat, te voitte tulla. Niin kuin se just, että takakaa nyt tää vaan, niin tää on se tärkeä. Selvä päällikkö. Mene nukkumaan koko kiukkuni. Hei Seppi, metsä pannee. Hei, hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Se olisi juuri vaan. Sepi tuli jo hallille. Jätkät on pakannut eilen illalla crafterin. Mä oon ollut myöhään töissä. Mennyt sika-aikaisin tänä aamuna töihin. Kello on tällä hetkellä 10:50. Kympit piti olla tässä. Ja muut tulee perässä. Ja mä nyt pakkailen loput, laittelen renkaat kärryhyyn ja kiinni ja kauhea väsymys ja pitkä taival edessä. Mutta täällä renkahat on jo rivissä menossa kyytiin ja kilpuri on siellä ja minä olen tässä ja kaikki on hyvin. Mä otin helsinkiläisen ystäväni mukaan. Niin tulla katsoa miten tää riftingin touhu toimii. Se ei ole mitään muuta pelannut kuin seekarallia laivalla. Katsotaan mitä se. Minkälainen viikonloppu on tulossa, mutta... Tulee hienot karkelot ja tietenkin viimeiset kilpailut, niin eiköhän tule hieno viikonloppu. Ja hyvää rallia sulle. No niin. Maukkaa olla taas bileissämässä koko yö. No niin, se olis taas kisa viikonloppu. Jätkät onkin laittanut täällä jo auton valmiiksi ja ollaan tässä valmiina lähtee kohti Jurvaa, eli siellä on Sepit ja kumppanit jo valmiina lähtee ja niin nähdään Jurvassa SM-finaali on nyt tänä viikonloppuna. Let's go! Kyllä vähän myöjät katsoa, että mikä orkesteri tänne tulee oikein vetää tänne pitstopiin. Ei tarvi itse tehdä yhtään mitään. Kuljettajan evään. Buenoa ja chocolocoa. Kun sais aitoa chocolocoa. Kuitti. Received. Yes. Eiks maat?
No niin, käydäs katto minkälainen kiimaliiteri meillä on tälle päivään varattu. On kuule hirsimökki. Siellä on kahdessa kerroksessa. Meillä on näköjään täällä on ihan invalidivarustuskin. On täällä tämmönen luiska, että jos tulee pyörätuolilla, niin ei ole ongelmia, että pääsee kyllä. Ai että mitkä maisemat. Ai että kattokaa tätä rauhallista sielun lepää kuule siinä, kun otat siitä muumilimpparin, pistät tohon noin ja pistät siihen perseen penkkiin ja rupeat kattelemaan. Kuunnelkaa tätä hiljaisuutta. No nyt ei ole hiljaisuutta, kun Niko höpöttää, mutta mennään sitten tähän itse aiheeseen. Meillä on täällä meillä on tämmönen 8 hengen hirsimökki varattu, että käydäs katsoa minkälainen paikka tää on. Joo, hirttä löytyy. Valot, se on aina positiivista. Ja nämä huoneet, niin näähän jakautuu silleen, että meillä on minä en tiedä teistä, mutta täällä on varmaan meidän makuuhuone. Kyllä. Pojat on varmaan tyytyväisiä, mutta tässä on tää master bedroom, täällä valmistetaan kilpailuun ja käydään katsomaan, missä tää sikaosasto sitten nukkuu. No, mun ei tarvi enempää tietääkään, niin siellä on varmaan pojilla ihan hyvä olla, että musta tuntuu, että hei, täällä on vessa. Täällä on vessa, hei. Vessassa on valo. Oma suihku. Ja siellä on kuule. Kaikki löytyy. Lämmin vesi, varaajat, kaikki löytyy. Pussi. Hei, jos siellä on jotain linja-autoliikkeen edustajia, niin voitte laittaa viestiä. Me aloitetaan projekti ihan pikimmiten, että jos se ollaan vielä aloitettu, niin pistäkää äkkiä viestiä, kun näette tämän videon, kun mä joskus editoin tämän videon. Niin. Mut hei, Jurvan kilpailu tänään on perjantai ja mennään tänään vähän harjoittelemaan. Tunnin päästä pääsee radalle ajamaan, niin mennään koko varikko. Pojat on jo paalulla siellä. Miksi ajat niin hiljaa? Matala auto. Miksi sulla on niin matala auto? Koska tää on tuningi. Onks tuningi hieno? En mä tiedä. Katsotaan tuolta. Oon asemalla. Itse arratkaas mitä mä unohdin taas. Moni. Pojat kolehti kasvaa. Kuka pumppas? Auki täällä kuvalle. Ei ole avasta! Me oltais nyt saavuttu tänne Botniaringille ja katsotaan tätä varikkoa vähän pystyyn. Vähän liian raju tommosella stunttimoottorin pyörä kuljettajalle. Harjoitukset alkaa ihan näillä näppäimillä ja täältä nyt kärryy pois. Meikäläinen koittaa Ajaa sinä vaan! Nää täällä kohta pääsee radalle. Siinä ei oo. Ennen kuin Markku huoletaan. Paljon. Paljon! Mitä me tehdään? Viritetään. Lisää tehoa. Emmi on niin väsynyt, että kilkkaa päässä täältä. Saanko mun sikarit sieltä? Saanko. Niko pitää mulla jotain mentaliteettipalkkia. Sä tarvisit oikeesti sen. Niko on paras just siinä, hei! Häh? No toi häflää. Niin. Se ei oo rauhallinen. Niin. Käytyy kattoo rauhallisuutta. Tässä, esimerkkiä. No ihan sama, mutta siis niin pitää olla rauhallinen. Ei täällä voi häslätä, kato. Täällä on kyllä hanskoja, jos joku tarvitsee.
ajassa. Ai tossa? Joo, joo. Aha. Jaas. Toinen hiinapyörä sinne. Niin se mikä siellä oli. Joo, joo. Otetaan tohon ja painetaan. Kaikki näytti ihan helvetin hyvältä. Painetta ei lisää. Tapahtunut vaan mitään. Paljon siellä on painetta nyt? Yks. 1.5. Kun sä vaihoit, aluksikin sä vaihoit vaihteet koko ajan 4.5. Kun se kiertää 7. Okei. Okay. No sit mä oon väärällä kierrosalueella tällä hetkellä. Eli kutossa on taas sitten vasta kolmannessa sisällä. Ei liian aikaisin. Sovellaan kohta uudestaan, annetaan tuo jäähty, sekin voi vaikuttaa. Sä sanoit, että soppa riittää hyvin just siihen. Niin paljon siellä on tota... Niin elikkä siellä on nyt joku 80-90% suuttimet auki. Perus oli 80%. Sanoin nyt, että nyt pysyy just alle satku. Ja toi skaala menee 109 vai 110. Eli meillä on bensalinjat liian pienet. No joo, mutta sekä ei nyt vaikuta siihen. Saat vaan suuttimet rasituksen pois siitä. Pärjäät sä? Anna suhun mahtuu. Näin, nämä on aina tehtyjä hommia piisannu, että... Mennyt jotain vai? Jumalauta! Se on semmo avokypärä. Se on olisi tukehtuu siihen. Ja joutui jarruttaa tos, kun tuntuu, että se liukuu vaan päällä. Tää kilpakuskina oleminen, niin tää on tota... Silleen henkisesti vähän rankkaa, kun se auto ei mene sinne, minne haluaa, että tota... No kokeilin tossa autoa heittää tälleen puolelle toiselle, se aina suoristuu siinä keskellä ja... Se, että se ei ole ikinä hyvä merkki tässä, että kun se auto pitäisi niinku päästä sen keskikohan yli ja monta kertaa kokeiltiin. Ja sit mä ajattelin, että jos se on vauhista tai linjasta kiinni ja ajoin sinne niin kovaa kuin uskalsin ja vähän ehkä liiankin kovaa, mutta silti se auto vaan niinku suoristuu. Eli se menee grippiä tällä hetkellä toi auto, eikä siitä päästä siitä suorasta kohdasta ohi. Eli jouheesti ei pääse niinku auto siitä niinku, että toisesta kulmasta toiseen kulmaan. Se on tosi raskas kääntää. Aika rankkaa. Että kun ei tiedä, onko se, no mä epäilen, että se tosiaan on siitä. Ei saanut minkäänlaista fiilistä tuohon ajamiseen, koska ei päässyt niinku sen ajamisen päälle tavallaan, että se vaikuttaa todella rankasti siihen ajolinjaan sitten, kun ei pääse sinne minne se. Elikkä nyt yritetään sitten muuttaa ajo näitä kulmia, pyörän kulmia, että saadaan se vähän ajettavaksi. Että. Joo, mutta sen takia nämä harjoituspäivät on, että ne viat löytyy silloin, eikä sitten tuolla itse kisassa. Ja nyt jätkät tuossa yrittää saada auton. Niin sellaiseksi, että se on täypäinen mun ajokyvylle paremmin. Mitä sitä jatketaan? Onks pukit missä? Siinähän pakaa. We'll be right back.
hyvin nukutun yön jälkeen. Se olisi sitten ohjaajakokous ja tänään joutuu ajaa vähän yli niin taitojen, että se pitää mennä mutkaa niin kovaa, että katsotaan mitä se lähtee kääntymään. Vähän jo jänskättä. Kyllä se varmaan hyvin menee, mutta pitää ajaa kovempaa mitä sinne oikeasti uskaltaisi ajaa. Niin. Tää on hurja rata. 160 vauhtia suunnilleen. Mennään kuuntelemaan mitä tuomarit haluaa. Let's go! Mulle puhelin tuolla. Koskiniemi! Ville paikalla. Oliko Haapala? Otsat, joka pakottaa teidät vasemmalle puolelle, niin täällä auto pitää olla luisussa. Niin kuin vastaheitto tähän ja ei käsijarrulla. Tässä mennään kaasulla vastaheitto. Puolenvaihdon jälkeen tässä ennen ykkösklipkää, siellä saa jarruttaa vähän, jos tarvitsee. Ei missään muualla. Onko selvä? Oh. Ja tuossa tämän puolenvaihdon jälkeen, niin tähän on merkattu sitten no-go zone tässä kanttarista. Ja tässä kannattaa, puolenvaihdon jälkeen kannattaa hakea ajaa periaatteessa keskellä rataa. Tuossa jos mennään liian vasemmalle, niin kun ollaan kolmosklipin ohi, niin tuonne ei pääse millään. Ja tuosta pitää mennä niin kuin keskeltä rataa, että pääsee tuonne neloseen. Eilen katsottiin jo, että aika moni lähti tuosta heti ulkoreunaa. Nyt kun tämä mutka vähän kirraa tästä, niin tuonne neloseen ei pääse millään ja sitten tämä vitonen jää myöhään. Sitten tämä viimeinen puolenvaihto ennen kuin tosklippiäkin jää liian myöhässä. Aika nopeasti tämä vitosklipin jälkeen kannattaa ruveta tekemään se puolenvaihto, että pääsee tänne oikealle reunalle. Ja arvostelualueen loppu on just siinä kutosklipin jälkeen. Tähän on merkattu viiva keskellä rataa. Sen oikealla puolella pitää olla. Ja siellä jo ensimmäiset onkin treenaamassa. Ja tosiaan tänään joutuu täällä ajaa radalla kovempaa, mitä uskaltais mennä tuohon mutkaan. Että tää on hurja rata. Täytyy ylittää itsensä niin kuin ihan oikeasti. Siitä tulee hyvä fiilis, jos siinä onnistuu. Vähän huonompi fiilis, jos ei onnistu. Ja sit jos ei onnistu oikein kunnolla, niin sit mennään pihalle. Mut tää on kova rata. Täällä mitataan ballsit. Let's go! Musiikkilaitteet auttoi nyt tähän, että pääsi vähän fiilikseen, ettei tarvinnut kuunnella, että mitä tuolla autossa tapahtuu. Kuuntelin vaan musiikkia ja fiilistä. Sitten vaan siitä, mitä vaan kaasupohjassa toivoin. Mutta niin se pitääkin, 43 kuljettajaa. Tämä on niin oikeastaan eka mutkaakaan silleen, että se on aika hurjaa. 130
5 oli pulssi, kun lähdin, kun istuin tässä autossa. Vähän leposykkeen puolella jo. Kerkäsin vähän jäähdytellä. Kokoukseen, niin silloin minä lähden vaihtaa ne 4 tuolla. Niin kuin homma on hanskassa, mä se on hoidossa. Älä ressu. Vanhoilla reikällä, aja vaan. Ne on vaihdettu, puolet vaihdettu. Ei kun, silleen mä tän suunnittelin. Se on tosi rankka, tosi niinku tarkka. Nyt se oli hyvä, kun mä lämmittelin kunnolla tuolla takapakilla. Nyt oli vähän niinku tuntumaan siihen, ja sitten kun nää putkittelet tuolla, niin ne putsaantuu ja se on parempi. Tuo kakkosen kohdilla mennään vähän väärään puolen rataa, mutta löydetään kuitenkin tuonne oikealle puolen rataa tuon vedon loppu. Pommia siinä, että se tuli suoraan. Mä olisin halunnut tulla kovempaa sen. Niin se jostain syystä niinku kävi semmonen puuaus tai sellainen, että mä en tiedä pääsikö mä jalkaa tai jotain siinä. Että siihen se meni sitten se ykkösko... Tuo. Noi, se olisi lajittelu tajettu. Siellä tuli Pöytälaakso on 6-9, Rintanen 6-9 ja meille pamahti 70 pistettä. Se oli vähän epäonnistunut veto, kun se en saanut sitä kakkos- ja kolmosvaihetta kierrosaluetta. Vähän mokasin sen, mutta tota noin, niin epäonnistuneeksi vedoksi ihan ok. Päästään kaavioon ainakin ja tästä homma jatkuu. Tää taitaa, kun meikä olisi ensimmäinen auto, johon olisi tullut niinku kaksi ja penkki oikein. Ihan ne jää. Ainakin lähellä. Nyt on 3 metriä aloittaa eteen. Seuraava mestari. Ollaan jo, ero, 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 ero,
Lappiin. Siellä pistetä 70. Niko Pe... Kaksi pientä miestä pääs ajaa tota noin niin vastakkain, että nää laitettiin rytmikerho ajamaan. Pituusjärjestyksessä voitiin vain top 3. Joo. Tuli pituusjärjestyksessä. Nämä parit. Uro 28, Niko Pesonen. Pisteitä 70. 8, Niko Pesonen. Pisteitä 70. Kutki esittely. Sitten. Uorasta 15. Pisteitä 72. Sebastian Eklund. Sit hurrataan, kun ollaan tuolla eturivissä, niin sit hurraillaan. Sit hurraillaan vasta, kun ollaan tuolla eturivissä. Ei näitä sijoituksia ei vielä hurrailla. Hei, anteeksi, ootko se TikTok-mies? No just sama kaveri. Niko Pesonen edellä Teemu Peltola perässä. Niko löytää ihan hyvän vedon tähän oman liidivedoksen. Teemu pääsee siellä kuitenkin tosi lähelle. Ja kopioi hienosti tuo Nikon ajoneuvon. Thank you.
ajettu ja tänään ei voitettu kuin yksi veto ja kaikki muut oikeastaan hävittiin. Että vaikea laji. Jotain keksitään uutta ensi vuodelle, jos saatais se Skyline. Otellaan ajamaan. Vähän levätään välillä ja nyt Jurva kuittaa. Kiitos tiimille. Hienoa työtä. Kyllä täältä vielä noustaa. Kiitos kun seuraatte. Moi moi. Unknown brain in mind, me baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep